Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään kuvataan Derian kanssa video, mitä me ei ole aikaisemmin itse asiassa varmaan koskaan. Eikä tullut aina ikinä kuvaamaan tämän jälkeen. Mutta mä sain Derian suositeltua tähän kuitenkin. Eli tänään kuvataan haaste, jossa meillä on mysteeri, tää pyörä, onnen pyörä, joka päättää meidän pizzatäytteet. Me ollaan valittu kaikki tosi ällöjä juttuja, ja sit siellä on muutama tosi hyvä juttu. Niin molemmat rullautetaan tuota pyörää 4 kertaa, niin valitaan 4 täytteet pizzaan ja kokataan meidän pizzat, ja sit se kuka syö ensimmäisenä sen pizzan voittaa ja häviäjälle sitten Rangaistus, eli kananmunia. Kananmunapesu. Onko sulla, mitkä on semmoset niinku kaikista pahimmat, mitä sä pelkäät, että sun pizzaa tulee? No mä tiedän noin, mitä me ollaan laitettu. Niin kissaruoka, simpukat, vauvanruoka ja sitten artisokka. Mä tiedän, että artisokka ei ole sinänsä niinku ällöjuttu, mutta mä en voi sietää sitä. Joo. Mulla on itse asiassa chili. Habanero, koska mä oon ihan järkyttävässä flunssassa, ei nyt varmaan tästä näy, mutta mulla on koko ajan nenä ihan tuko. Vittu, tää on auki, herra. Perjalla oli jäänyt puolikas kananmuna tonne ja mä valutin kaikki mun päälle. Mut joo, siis mun mielestä kaikista pahimmat, mitä vois tulla, ehkä on habanero ja sitten chili, koska mulla on tällä hetkellä aika kova flunssa ja mä tiedän, että mun nenä alkaa tihkuttaa kuin vesiputous, niin se nyt ei ole mitään hienoa katseltavaa. Ja ehkä sitten just maitorahka ja niin, suklaa. Hyi. Koska mietin nyt, jos sulla on vaikka jotain tonnikalaa, ihanaa juustoa, sit siellä on suklaata seassa, niin mä luulen, että mulla kyllä lentää laatta. No entäs vauva tai kissaruoka? Totta. Mä en tiedä kyllä, selvitäänkö me molemmatkaan tästä haasteesta. No, täällä on kananmunia jäljellä, eli voi olla, että kumpikin meistä saa kananmunapesu. Ei, vaan siis se, ketä syö niinku sitten eniten. Okay. Eli tehdään silleen, että jos vaikka luovuttaa nyt kesken tämän pizzan syönnin, niin se kummalla on eniten jäljellä, niin se häviää. Mut joo, haetaan meidän mysteeripyörä tähän näin ja valitaan meidän ainekset. No niin, tässä meillä on tämä meidän hieno tämän illan menu. Sä saat ottaa ensimmäisen pyörähdyksen. Habanero. Okei. Okay. Katsotaan mitä mä saan. Älä ole kissanruoka. Simpu. Mikä su? Jees! Se oli just se, mitä sä pelkäsit. Okei, elikkä habanero ja suklaa. Joo. Tonnikala. Hei, habanero ja tonnikala kuulostaa erittäin hyvältä. Mä oon pettynyt. Lopetetaan tää haaste. Ei, pyöritä. Pistähän rullat pyörimään. Älä ole koiran ruoka. Kaneli. Okei. Okay. Muistatko mitä sulla oli? No kyllä muistan valitettavasti. Kaneli. Eli mulla on habanero, tonnikala, kaneli. Simpukka. Kelatkaa suklaata ja simpukkaa. Okei, okay. Ja nyt tulee viimeinen ainesosa. Mä toivon, että tää on jotain hyvää. Mä haluatko sä mielellä? Siis voiks maitorahkaa laittaa edes uuniin? Nyt voi. Meillä on teille salaisia reseptejä. Ottakaa nämä kokeilun kotonanne. Oh my god, eli mitä mulla oli? Maitorahka, tonnikala, habanero ja kaneli. Mä tuun niin voittaa tän. Ei. Kyllä. Vauvan ruoka lähtee tulille. Minkä maun sä otit siitä vauvan ruoasta? Mä en edes enää muista. Eli kerrataan nyt vielä. Tänään kokataan Patricion ja Derian keittiössä pizza alla karteen, maitorahkaa, kanelia, chiliä ja tonnekala. Ja sitten pizza number two on suklaa, kaneli, vauvan ruoka ja simpukka. Simpu. Siis miksi mulle tuli kaikki pahat ainesosat? Mä kuolen. Kiitos onnen pyörä. No niin, tässä on meidän pizzapohjat. Otettiin valmiit tämmöset. Ei ihan niin kokkimestareita olla. Nyt pizzapohja on tosi helppo tehdä. Onko niin se tehnyt on. Mitä? On tehnyt joo. Totta kai nyt turkkilainen on pizzapohjaa tehnyt. Mutta siis lähinnä vaan, että päästään nyt
nopeasti tekee nämä meidän pizzat. Hirveän alkanut. Joo. Ja siis me ajateltiin, että me tehdään tää niin päin, että mä teen Patrician pizzan Patrician täytteellä ja toisinpäin. Että sitten ei voi huijata, että laittaa jonkun yhden simpukan keskelle pizzaa tai muuta. Joo, ainoa mikä tässä meni, siis mikä on nyt mulle positiivista. Me tultiin kaupasta, me ostettiin tämmönen Fazerin suklaapatukka. Sitten mä äsken menin katsomaan, niin kappas kepponen, kun tää on avattu ja täältä on syöty kaksi palaa. Kenenköhän masussa ne on? En kyllä osaa sanoa, onko täällä käynyt tonttuja? Näytä! Mikä on muuten sun sellainen meillä on varmaan ikin syöty edes pizzaa yhdessä. Ei ollaan me joo, mut ei sillä kyllä siis ehkä kerran tai pari. Okei, okay. Hei, aloitetaan sulle. Pidä nyt se näppisi asia omassa pizzassa. Aloitetaan vauvan pirtti makaronia ja kanaa. Ja me äsken haistettiin tätä, ja tää haisee siis aivan kauhealta. Niin täällä nyt laita liikaa, että sä haluat multakin lähteä käsistä, niin mä laitan tätä maitopurkin tähän, sit mä laitan sun pizza on valmis. Siitä vaan popsimaa, tyttö. Siis mä en tajua, kun jotkut aikuisetkinhan syö niinku pilttejä. Tai ainakin silloin nuorena mä muistan, kun tosi monet söi välipalaksi jotain hedelmäpilttejä. Mut tää nyt on siis jotain niinku ihan tällaista ruokasta. Terjalle tulee ensimmäisenä täytteenä maitorahka. Fitness pizza. Mä laitan tämmösiä ihanoja klönttejä tähän, sit mä vaan levitän tästä tämmösen niinku valkoisen. No kato, mäkin laitan aika nätisti tässä loppujen lopuksi. Niin mäkin laitan, joo. En mä tee semmoista niinku ihan överiä, et se ei pysy sun suussa. No mikäs toi sit on, jos ei överi? Ei, mä luulen, et maitona... Siis mähän syön tonnikalaa siis ihan tolleen niinku raakanakin vaan tästä purkista. Joo. Sit tän päälle tulee 3 suklaapalaa, koska jostain syystä ne oli hävinnyt ne. 2 muuta palasta. Kato sun täytettä. Aa, et sä laitat sitä noin vähän? Niin. Ei! Seuraavaksi siirrytään habaneerokseen. Hyi että, Derja! Kaneli. Okei, lisätään! Oh my god, et sä voi noin paljon Deria laittaa. No niin. Tässä on nyt nämä meidän pizzat valmiina. Mä kuvaan teille lähempää, aloitetaan yksitellen nää uunia, kohta palataan sitten maisteluvideon kerran. Tässä on Derian pizza. Nom nom nom, mun mielestä näyttää sika hyvältä, mut sitten kattokaapa. Derialla oikeesti lähti käsistä toi kanelin käyttö. Tässä on mun pizza. No se oikeesti humahti. Humahti ihan. Hupsahti. Ihan hupsatti. Meidän pizzat on tällä hetkellä tuolla uunissa. Ja me haisee ihan hirveellä. Täällä haisee semmonen niinku kanelisimpukka. Kanelisimpukka oikeastaan. Jaa. Toi maitorahka Deria alkoi äsken miettiä, että vetääköhän se vatsa sekaisin. Niin mä sanoin, että niin. Mä sanoin, että onneksi sun vapaat. Eli huomenna ei vissi kuvata siis mitään. Hei, meidän pakko kuvaa huomennakin. Sitten vaipat päälle. Kommentoikaa hei tohon alas tälleen väliaikatiedolla. Sanotaanko se väliaikatiedolla? Väliajalla. Mm. Niin mikä on teidän lempi pizzatäyte? Tyn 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 tyn. Ouu. Hyvi. Siis haista. Ouu. Näyttää aika mehukkaalta, sanoisinko. No niin, meidän pizzat on nytten valmiina. Titti. Aloitetaanko syömään? Pelottaa. Siis mä ihmettelen, että minkä takia tää maitorahka on mennyt vihreäksi. Sen mä vaan haluaisin tietää. Uuhun vain. Mä oon fiksu. Kato millaiseksi tää on mennyt. Tää on tullut, kato Patricia. Se on nyt tuossa kalvoon. Näet sä? Mm. Siis, eiks maito lämpenessä mene pahaks? Ei. Meneehän. Käytetään sitä keittämisiä, puuroa ja kaikkea. No joo. Hyy, vittu, että oli paha. Mä syön eka tästä kaltena suklaat, mä oon vähän fiksu. Terja ei tainnut ripotella, näitä tänne.
Mun suu palaa! Oh my god! Onko tästä kaikista tulisinta? Habanero on joo. Mä olin ottaa semmonen kohan, mikä ei olisi niin tulinen. Hitto, tätä vauvan ruokaa on paha. Miten sä pystyt syödä sitä tolleen? Mä oon tough girl. Mulla on tässä kuule simpukkaa sun muuta. Oota, mulla tulee oksennus. Älä näytä mulle sitä. Tää oli paha simpukka. Pois sieltä. Mitä? Pois sieltä. Mä en pysty, mä luovutan. Mä oikeesti luovutan. Toi ei oikeesti paha, että mä voisin muuten syödä sitä, mut kun toi tulisuus on se. Voidaan vaihtaa, sä voit syödä mun simpukapizzaa. Okei, ei kiitos. Et halua syödä mun simpukapizzaa. Ei siis, mä luovutan nyt ihan. Mä oon luovuttaja. Okei, vaikka sä oot häviäjä ja sä saat kohta kananmunapesun, niin mä myönnän sen, että mulla vähän ehkä käsi lipsahti tuohon paneeroon. Onko lipsaa tai joku muukin? Ei sinulle lohdutuspizzan kuitenkin. No. Siinä on sinulle tonnikala, feta ja juustopizza. Aloitetaan. Okei, okay, mennään vessaan. Mennään. Terjalla on nyt viitta päällä, niin voidaan aloittaa. Muija pukee ihan viitan tähän haasteeseen. Batman! Onko siellä ketään? Oh my god! Laita, onks paha? Oh my god! Täällä on tapahtunut hirveitä. No niin, Terja sai nyt tän munahoidon hiuksille. Ite näytän ihan Pinokkiolta, kun on niin paha flunssa. Onneksi ei osunut omalle kohdalle, mutta joo, me nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!